Heippa Kralla, se on Stupeke jo tässä ja ihan ite ja äänestä päätänen koira syö tuossa nappuloita, rouva tekee jotain tossa ja kissa on tuolla jossain. On hyvä. Joo, täytyy helppoa. Joo. Missä saaks? Niin, just sinne tuolinaan. Saaks sä sitä kyytiin? No, en mä tiedä, kun toi hiipuu. No. Ja se on sun jalkojen välissä. Joo. Niin, oli mulla muutakin kuin kissat ja koirat. Ois puketin avaus. Keijolle tuli kameraliike.fi paketti. Tää ei ole maksettu mainos, vaan ihan pitkän harkinnan tuloksena sieltä tilattu Keijolle uutta kameraa. Kameraa, että pääsee tekee parempaa videoa toivon mukaan. Katsotaas, avataan tää puketti. Noin. Ota sä toi. Ai koira pöllise. No, koira pöllise paketti. Keräilylista kautta kuitti. Ja mikä sieltä tuli? Meikäläinenhän on näitä DJ:tä suosinut, eli DJ Action 3. Tää on tää kittipaketti. Niin, katsotaas tota, saadaan tää auki. Pöllit sitten iskältä se. Tulee kattoo, et sä muuta nyt saa. Mitenkö? Se olisi toivonut, että siellä olisi ollut jotain hyvää, niin. Mutta ei ollut. Ei siellä nyt ollut hyvää siellä sun paketti. Kissa menee katto. Kissa syö sun luu. Joo. Ja mullahan on se Action 1, millä nytkin kuvaan. Niin nyt tulee olemaan tämä 3. Esimerkiksi Kepan talli on hommannut ja Ramsundilla on hyvää videoa tota, tästä, että miten tää toimii. No niin. Onnistuuko sitä? No hiipu pieni, kun ei niin, ei tää hiipu suulle. Niin, nuuskin vähän, niin ei oo suulle. Noin. Elikkä tässä on paketti auki ja on kyllä hienot, kun katsoo. Niin. Tässä on akkukotelo. Tämmönen saadaan auki. Ja mulla on, mitenköhän tää, noin. Mulla on 3 akkua siinä ja tämmönen akkukotelo. Systeemi. Tämähän on hyvä. On, on kyllä ja täällä on varmaan tota kuponkeja jotain. Katsotaan mitä täällä. Täällä on jalkaa systeemiä. Eli riuvi, mitä tarvii itse päässäkin usein. Mä laittaa se tohon. Heitetään noin tuohon. Sitten nää ei oo maustepusseja vaikka nää. Sitten on toi lätkä, että saa sen kiinni johonkin. No. Toinen ruuvi. Mistä sitä auki täältä? Katsotaan. Tuli tämmönen kumilärpykkä ja tää häkki. Onks toi nyt vähän isompi? Joo. Joo, tää on nähtävästi vähän isompi, joo. Ei tää paljon ja tässä on itse tää härpäti. Ai että nyt lähti. On kyllä hieno. Kun tässä on se laaja kuva hässäkkä, tässä on 3 eri hommaa. Kannattaa Ramsundi videolta katsoa, niin
mitenköhän tää aukeaa. No, pitää tutkia. Niin. Kannattaa ensin tutkia. Joo. Kyllä aina kiinnostaa, että mitä täältä tapahtuu. Mutta pitää alkaa tutkia tätä. Katsoa, mitä kaikkea tässä nyt on. On tota tässä paketissa. Eli on tämmönen jalka ja näitä on niin paljon kaiken näköistä, vähän erilaista, niin pitää yrittää katsella. Mietin, että saaks tän, kun on nää pikajalkat, niin tässä on magneetti, että se menee no niin. Automaattisesti onpa näin näppärä. Ilman häkkiäkin. Onpa näppärä. Joo. Ja pitää meinaa tosi hyvin. Ja sitten täällä on vielä tämmönen. Voin ottaa ne kupon. Joo, siinä on kuponkeja. Rouva lukee se ja USB-K ei kun C-liiti. Tai välipiuha tommonen. Etkä USB-C. Sitten taikasalu. Noin. Eli tässä on tämmönen DJ-aktioni. Ota pitkä. Joo, tää on oikeesti pitkä. Pitkä kepakko. Tällähän leikki, oho. Oho, mä sellainen entinen valo. Mä leikittyy nuijanini ja... On kyllä kätevä peli. Nyt ei tarvi enää näitä siinä, siinä toisessa päässäkin on magneetti. Niin. Siellä niinku sivussa. Niin jot, täällä. Niin, niin sä saat sen jalustan siihenkin. Jokohan tänne. Jommas kummas. Ainakin tää näyttää niin. Vaan mulla on väärä kappale. Jommas kummas, niitä ainakin näyttää. No, anyway. Pitää tutkia ja hutkia ja... Nyt otetaan tästä oikein linssisuojus, niin on se kyllä kova. Raastatuttaa jopa. Joo. Ja ei muuta kuin opettelee käyntiin tuolta sivusta lähtee sitten käyntiin ja tuossa kuvaus ja täältä saa... Hei, annapa se kissa. Saa tota... Sivun auki, saa tota akun sinne ja muistikortin. Ja nähtävästi toi on vaan sitten jotain niitä näitä jalkoja varten. Tää on kyllä kätevä, täytyy sanoa. On ja pitää hyvin. Pitää hyvin tää härpätin. Joku niinksi siinä suojassa magneetti toisessa päässä. Niin, oi joo, suojassa. Joo, siellä. Juu, niin pystyy pystyssä kuvaa ja vaakassa. Joo, niin olikin. Noni. Noni. Mä ajattelin, että kyllä tää kuva niin näyttää. On kyllä hyvän olosia ja hässäköitä. Ja... Se tulee noin päin tohon. 16 metriä vesitiivis. Joo. Noin, nyt se on häkki kiinni ja tähän saa sitten ton adapterin, että saa ton langattoman mikrofonin kiinni. Nyt siinä on häkki kiinni ja saa sitten, ainahan se suojaa se häkki vähän tota iskuja ja muuta. Ja sit saa tota kiinni molemmilta puolilta. Mut tämmönen kamerakauppa.fi, kö se nyt oli sitten. Kameraliike. Eiku kameraliike.fi löytyi, niillä oli yksi vielä hyllyssä. Tätähän löytyy kyllä monesta muustakin paikkaa. DJ Osmo Action 3. Niin
toivotaan, että tulee vähän parempia nyt noin Keijon kuvat sitten jatkossa. Mutta mä alan tätä ihmettelee, että on kyllä hienon näköinen mööpeli. Ja kans etunäyttö ja takanäyttö. Niin. Mutta ei tähän mitään muuta kuin kamera käteen ja sanoin, että kiitos, että katsoit tämän videon. Tää oli tämmönen video tällä kertaa ja tavarat on tossa ja aletaan kattelemaan. Akut on hienosti siinä. Ja on kyllä kova peli Keijolla. Ei muuta kuin kiitos, että katsoit. Ja tärkein juttu, muistakaa pitää itsestäni ja toistani erittäin hyvää huolta. Moikka moi!